arvoisa juhlayleisö, äärelläiset publiik. Näin komeasti Savonia Erkkilä trumpetilla taitui Lohtajan juhlamessun Veksela Reetiksen osasta Prodeon ja täydensi sitä rätiritirallaa, jolle te huomaatte. 52. maakuntaviesti on alkamassa. Lohtajalla järjestettiin maakuntaviesti edellisen kerran 1979. Säätila oli silloinkin oikullinen, niin kuin se on ollut viime viikkoinakin. Nyt hiihdettävä maakuntaviesti on puitteeltaan perinteinen. Se kokoaa maakunnan hiihdon ystävät yhteen. Maakuntaviesti on talven kohokohta. Se luo oikean ilmapiirin lajia kohtaan, toisin kuin Etelä-Pohjanmaalla. Keskipohjalainen maakuntaviesti on toteutukseltaan sellainen, että se antaa kaikille joukkueille mahdollisuuden menestykseen. Se asettaa joukkueen jäsenille kyllä paineita. Jokainen lenkki on tärkeä, heikkoa lenkkiä ei ole. Detta landskapet samlar de hopp människor från de olika landskapet. Jag är glad för att idrotten kan passera gränser av landskap och län. Det är roligt att här man talar båda inhemska språken. Kun pienellä alueella on noin 400 hiihtäjää, lähes yhtä paljon huohtajia ja voitelijoita, joukkueen johtajia ja tuhat määrin yleisöä, syntyy maailmankin mittaluokassa mahtava tapahtuma. Vain keskisuomalaiset osaavat sen tehdä. Mutta tapahtuma ei synny ainoastaan hiihtämisestä, vaikka se onkin ratkaiseva. Hiihtämisen vuoksi tänne tullaan ja lyödään vetoja. Sen vuoksi petytään ja riemuitaan. Vuodetetaan ilon kyyneliä. Hiihtämisen vuoksi myös kuullaan kohtuja erityksiä. Tämä maakuntaviesti juhlistaa oivallisella tavalla Lohtajan juhlavuotta. Lohtaja täyttää tänä vuonna 425 vuotta. Se on Keski-Pohjanmaan vanhin pitäjä. Lohtaja ei ole tyypillinen pitäjä, vaan omaleimainen, yhteistyöhakuinen. Olemme yhdessä uuden kuntien kanssa kehittämässä muun muassa Kokkolan seutukuntaa, joka on maakunnan suurin seutukunta. Ehdolle siirryttävä on tupli. Nu man ska skriva hårt, skrika hårt och ruta alla gemensamma och ha det roligt ja. Arvoisat hiihtäjät, hyvä yleisö, hiihdetään kovaa, huudetaan kovaa, nautitaan kaikki yhdessä ja pidetään hauskaa. Tervetuloa Lohtajalle, welcome to Lohtaja. Och sitten Paaralle, och sedan till Paara. Hyvät kilpailijat ja kannustajat. Lohtajan tyttöviisti koulujen jäljisessä kilpailla kovaa hiihtikin. Naapuri isäntä kannusti. Oo äkäinen! Vuosikymmeniä tämä tapaus on muistettu. Nämäkin kisat varmaan muistetaan vuosikymmeniä. Mutta mistä syystä? Ehkä siitä, että podcastin jälkeen tuli lauhempaa. Tiedä ihmisiä, jotka ovat rukoilleet, ettei tänään olisi kova pakka. Kiitos heille. Hän, joka säät ja ilmat säätää, nämä suojelee näitä kisoja. Kiitos hänelle. Toisinkin voisi olla. Päivä salmi kehottaa syystä. Anna tiesi. Tänään voisinko sanoa soveltaen, anna latuusi Herran haltuun, turvaa hänen, hän pitää sinusta huolen. Ei tarvitse molempia. Näitä kisoja varten on tehty paljon talkootyötä yhteiseksi hyväksi. Tämä on hyvä Lohtajan 425-vuotis aktiviteetti. Ainakin minä aion viikata näihin kisoihin. Jos joku vaikka tämän ajan ihmisiä laiskoiksi ja itsekkäiksi. Jos jokin asia koetaan tärkeäksi, taukoa mieltä yhä löytyy. Tuoreessa väitöskirjassasi todetaan, että muiden suomalaisten vapaaehtoinen auttamishalu on voimistunut viime aikoina
paitsi nuorten aikuisten, joita pitää näyttää olevan töissä. Toivottavasti nämä kisat muistutaan myös kannustamisessa. Ei kannusteta vain omaa joukkuetta ja parasta, vaan jokaista, joka ylittää parastaan, myös viimeistä joukkuetta. Näissä kisoissa myös 48. sijaan voitetaan. On myös hyvä muistaa päivän Salmin kehotus. Älä kävele niitä, jotka menestyvät elämässä. Lappeja isältäni ei ollut kuullut vielä sanaa senttiä, että hiihtäjä tyttö olisi ymmärtänyt ruotsia. Hintaisten taputtaminenkaan ei tullut isännän mieleen, mutta hänen mieleensä tuli kannustus Poon äkäni. Ja niin hän huusi. Se oli aito, tuore kannustus, mutta ei meidän tarvitse käyttää samaa. Pikemminkin varoitan etäisyydestä ja kannustan rentoon suoritukseen. Tämä on vain leikkiä lumella. Äkäinen pitäisi olla tänään pikemminkin niille, jotka vaarantavat maailman rauhan ja Itämeren tulevaisuuden. Näistä kolmesta asiasta toivon, että nämä kisa muistetaan vuosikymmeniä. Säästä, talkootyöstä ja kannustamisesta. Jatketaan iloiseksi. Viime vuoden voittajajoukkue siis. Kalajoella on numero 2 rinnassa ja heillä avausosuudella on Mauno Juola, jolla myöskin on kokemusta näistä maakuntaviesteistä aika paljon, joten siinäkin nimenomaan tuo kokemus varmasti on tärkeä asia ennen kaikkea ensimmäisellä osuudella. Pedersöre, viime vuoden kolmonen, heillä on Niklas Dahllund. Niklas Dahllund myöskin kokenut viestihiihtäjä niin maakuntaviesteissä kuin esimerkiksi SM-viesteissä. Ja Kaustiselta Janne Huhtakangas. Ja kuten tuossa muutaman kerran on todettu, perinteinen hiihtotapa on... Lähtöön aikaa tasan minuutti juuri. Nyt en minuut till start. Kolmekymmentä sekuntia. Näin on lähtö tapahtunut ja siinä on vielä kaikilla mahdollisuus miettiä kaverin kanssa, miten nopeasti tämä ensimmäinen osuus hiihdetään. Se hiihdetään varmasti nopeasti. Kohta tiedämme, kuka on osuuden nopein. Starterna Schott och Miser, Lagen och KV och... Ja järjestys on Kalajoki, Uusi Kaarlepy, kun lähdetään tuonne metsään. Hiihtäjillä takana noin 2 kilometriä. Sieltä saamme tietää, missä ja kuinka ja kuka ennen kaikkea. Kuka siellä on kärjessä ja järjestykseen tiedämme silloin. Näär Okana on Kukistartmaali, Kalajoki, Pöreni, Kaarlepy, ja näin ovat hiihtäjät tuolla lähtöpaikalla taas ja näin näemme ensimmäistä kertaa, että tuosta on tullut tuollainen komea hieno helminauha ja hetken kuluttua näemme sitten, kuka siellä on kärjessä. Siellä kun lähdettiin metsään olivat siis Kalajoki ja Kuusi Kaarlepy ensimmäisenä ja Kalajoki, Ylivieska, Uusi Kaarlepy, siinä tilanne Mauno Juola ja sitten siinä on Tero Similä.
Ja Robert Blomqvist uudessa kaalipiirissä kattilaan, ja kyllä minun käsittääkseni siinä ihan kunnolla hiihdetään, ei se mitään tämmöistä sunnuntain hörkkää ole. Voisiko ajatella, että Kalajoella on jotain hampaan kolossa, ja Kalajoki on päättänyt iskeä aivan alusta saakka rajusti? No ainakin se, siitä voi olla ihan varma, että Kalajoki ei ole tullut tänne taistelemaan kakkospaikasta. Eli odotettavissa on hieno taistelu ladulla. Ja tiukasti iso rypäs joukkueita vielä ladulla. Hyvällä luistavalla menolla nyt mennään. Ja jälleen siellä kärki. Kalajoki on pysynyt edelleen tuolla ykköspaikalla. Kyllä, ja tuosta näkee sen verran, että tuollainen 8 hiihtäjän rypäs on tässä vaiheessa hiukan irronnut muista, joten sekin on merkki siitä, että siellä todella painetaan kovaa. Pelisäännöistä seurassamme on alustamassa Reijo Alakoski Keski-Pohjanmaan hiihdossa ja Hannele Alamerä Keski-Pohjanmaan liikunnassa. Nyt mukaan kun teille jotain tapahtuu, soita ja sano toimittaja tänne tuu. Ei tarvi arvailla, mitä naapurit huistuttaa, kun voi oman lehden lukea ja sillä muille huistuttaa. Paikallislehti tuntee parhaat tyypit, tuntee taustat ja tekee vetävimmät löydyt. Mulla on näissä todistusaineistoa, sitten kun tulee paniikki, niin mä sitten otan tämän jälkeen sitten 10 metriä tuossa edellisessä pisteessä, ja sen jälkeen siinä tulee taas tuollainen 5 joukkueen kopla, joten kovia taisteluja tuolla nähdään. Ja sieltä tulee, ja onko niin, että siellä on... Seuraava tieto on sitten aika lailla ratkaiseva, silloin nimittäin ensimmäinen osuus on hiihdetty ja silloin matkaan lähtevät sitten kakkososuuden hiihtäjät ja silloin ovat vuorossa naiset, heillä matkana 5 kilometriä, eikö niin ollut? Ja kuten perinteiseen kuuluu tänä päivänä ensimmäiset 4 osuutta perinteisellä hiihtotavalla ja sitten vaihdetaan vapaalle hiihtotavalle. Ja loppuosuudet siis vapaalla hiihtotavalla ja silloinhan vauhti siitä vain hiukan kiihtyy, mutta kova on menty myöskin tässä. D.E. Ja nyt sitten saamme tietää, miten nopeasti tämä 11,5 kilometriä meni. Ensimmäisenä vaihtaa Ilveskä, toisena vaihtaa Kalajoki. Näin on kakkososuuden viestinviejät saatu matkaan. Tuosta noin, ja tästä sitten sekunteja. 12. Joo. Tässä siis keltaisessa puvussa viime vuoden voittajajoukkue. Ja alamiestä tulee sitten siellä seuraavana Teemu Kattilakoski, ja Teemu Kattilakoski lähettää matkaa siis Anne Tolosen. Alusua tulee viidentenä joukkueena kaiken kaikkiaan, mutta nimenomaan B-sarjan ykkösjoukkueena. Kalajoki on hiihtänyt vauhdikkaasti hänkin ja tulee siis vaihtoon. Sen jälkeen Pedansöiden Niklas Dahlund, joka lähettää vastaan Johanna Skogin. Numero 15 on Taustinen, Janne Huhtakangas, Sanna Huhtakangas ja numero 20 sitten seuraavana Lansmo, Sofeljärjellä Johan Enlöön, Chikkarien Malin Chelman. Sitten tulee Himanka. Ja Himangalla on Jarkko Mäkelä, Elina Puusaari lähtee matkaan. Numero 6 tulee tuossa aivan oikein. Veteli Kalle Lassila ja Erja Konu on seuraavana viestinviejänä. Eroa kärkeen tässä vaiheessa on 1,5 minuuttia. 21 tulee vaihtoon ja siinä on joukkue numero... Eli Kälviä ja sitten numero 10, joka on Nivala.
Ja 17 tuli myöskin, eli Pietarsaaren kakkosjoukkue. 4. Rypäs. Mikä on numero? 8. Numero 8 on Haapajärvi. Sitten numero 7 on Kruunumyy. 38 tulee tuossa myöskin, ja 38 on Toholampi. Hyvän hiihto on tehnyt myöskin Toholammin Keijo Etelämäki, ja näin Toholampi mukavasti. Ja on tilanne, jossa voitetaan kertauksen vuoksi Selingereksingen 19. 13. 13. Alaviestä 40 kärjestä, sitten Pedäsöre. Isäntäjoukkue tuolla kakkososuudella. B-sarjassa tilanne on sellainen, että siellä Hausua johtaa. Kakkosena on Lars Moeliluoto, 14 sekuntia Hausuasta. Sitten uusi Kaarlefy, 39, B-sarjan kärjessä. Kälviä 1.05, Kielansa 2.09, Toholampi 1.35, Ylivieskan 2.35. Kruunumyyn kakkonen 1.44, kahdeksantena Kruunumy also Ottonen i B-serien, me sit Adelaar, en offert jo fyra, efter Halsu som leder här. Yhdeksäntenä on Himangan kakkonen, kymmenentenä Kalajoen kakkonen. Kasaria on tullut vai enemmänkin on tullut? 23 ja 44 ja 26. Kolme, kolme. Ainakin on varmasti 4-3, jos katsot suoraan. Tuo oli kyllä hiiten ennenkin tuo se. Ei, 46 on Lohta ja kakkonen. Tämä on tärkeä vasari. Joo, mutta tuota niin, Kokkola kolmonen 40. Mitäpä nyt? Energia asiakkaitaan varten. On paremmin siivoin kuin moni ei. Mulla on eläinen sitten seuraavaksi Treo Torpon Eskepotten, Kamman Vattenkraft, Chancraft, Värmekraftkraft, Ovinkraft. Finlands Naturschutzverbund tai Beviljat Selenrotten. Joo, kuljettaja on esiin. Nyt tulee 30. Kalajoki. Se pitää olla hyvä levy kolmosta etäjaolla. 36 on se kerran. Ainakaan nuo lähtiöitä tuolta. 36, käläviä kakkoneen. Nyt on varmasti kaikki sellainen. Siis kun sun kuljet se on, niin tulee suuntaan, niin se jotossa sitten siinä tulee se vene. No niin, tulee. Ykkönen. Ja sitten Ylivieska kakkosena tässä on järjestys ja eroa on tuollaiset 4-5 sekuntia. Sitten tulee kolmantena joukkueena Som Trädelag, Kommer lag nummer 2, Kalajoki ja Marika Suni. Ja Eivan siinä onkin numero 3, Pedäsöre, Johannes Kuhn. Ja Ville Lehtosaari Ylivieskalta ja Pedäsöreltä on Tehekman. Neljäntenä joukkueena numero 9 ja eroa silloin 35 sekuntia ja siellä tulee Himanka Leena Puusaari. Sitten on numero 15, joka on Kaustinen, ja numero 20, joka on Lars Moon. Makkara firmaa ensin, niin tulee hänet silloin tänne.
Päässä Perensaari 22, Imanka 34, Kauskinen 38 ja Kalajoki kuudentena 1.16 kärjestä. Kymmenen on tullut myöskin vaihtoon. Nivala, Elina Löytynoja ja Ari Korpi on sitten jo päässyt matkaan. Sitten tulee Veteli, Erja Kono ja Toni Putkinen on seuraava viestinviejä. Numero 5 on myöskin täällä. Alavieska, Anne Tolonen ja Ilkka Kattilakoski. Elikkä se B-sarjan tilanne se, että Lansmo on johdossa, Nykantepyy 2, Himankas 2, Kannus 1, Aamiari 2 ja Veteli 2 siinä B-sarjan kärkijoukkueella. Turvallinen. Kalle Nordstrand. Nyt. Pekka. Heti, mutta 20 sekuntia on sitten seuraavaan joukkueeseen. Ja tuo seuraava joukkue on Ylivieska. Ställningen on sådan att på den tredje etappen är nu Karleby i ledningen. 20 sekunder efter kommer Ylivieska. Sen ytterligare 10 sekunder där har vi Pedersören. Och ytterligare sijoitus on 7. Lyhyellä matikalla 7. Ja Alavieska tässä vaiheessa vajaat 3 minuuttia kärjestä. Seuraavien ensimmäinen vaihto. First Inexlingen ensimmäisenä vaihtoon paremminkin. Uusi kaaretyy sitten. Kyllä tällä puolella mä käyn siellä. No, mä arvasin, että se on siellä tuossa kohdalla. Hiukan odottelemme seuraava joukkue myöskin alueelle. Ja kyllä tuota eroa on tullut nyt jo. Aika paljon lisää Staffajyliin. Muuten kun tässä hiihto lähti. Ja löytyyhän se turkulainen sieltä ja näin. Siitä kuljetettiin suksia ihan liukkaasti ja haurikkaasti. No niin, ja korjaus sen verran, että siinä Uusikaalipyy vaihtoikin. Ja sitten tulee Pedersöre. Se on treenillaan kolmantena joukkueen Uusikaalipyy. Hän vaihtoi. Siitä oli aikaa 1.11. Elva Schellerevella Mikaelby on Veteli saas mukavasti. Kalajoki tässä vaiheessa 1.52 kärjestä. Ja Kalajoella on matkassa nyt Anu Lankkila. Numero 12 on tulossa ja numero 12.
tasan minuutin nopeampi oli Kurtta Taipale kuin Kim Söderholm. Kim Söderholm juuri atsoen alles ympäri onni, vaan en ole 20 longsamer. Niin kuin korjaus, 1.20 oli Kuisma Taipale, Kim Söderholm ja nopeampi. Kakkonen, Veteli kakkonen, Pietasaari kakkonen, siinä kärki B-sarjasta. Siis tämä oli kärki edellisen vaihdon aikana. Ja sitten Veteli lähtee tästä seuraavalle, eli toiselle kierrokselle. Hiihtämään tätä osuutta. Lycka till Staffan, första man ut i spåret på den här etappen. Staffanin kärjellä on eroa kärkeen. 2.47. Olette kaikki lähtemästi tervetulleita Kalajoelle. Niin ei olla kärti kommentti Kalajoki, mistä on. Me kaikki tiedämme, että Kalajoella varmasti on siitä, kuka tämän kilpailun voittaa. 15 vielä tuo mäntyy, jossa tämä kello lähti käyntiin, on aika kaukana. Ja näin. Pietasaaren kakkonen ja Nivalan kakkosjoukkue. Ja seuraavana tulee sitten joukkue numero 33. Ja kerrotaan vielä yleisölle näitä yksityisaikoja. Otetaan ihan muutama asia kädessä. Ne ovat kiinnostavia asioita, toinen osuus. Come.
Yeah.
Grattis, onneksi olkoon myöskin peräsäden joukkueelle. Ja vielä muistutus siitä, että tuo palkintojen jako, sehän suoritetaan vähän myöhemmin. Palkintojen jako on Lohjan koululla noin 16. Ja palkintojen jalkohan ovat edelleen mukana kuukosesta mieliä Kalle Alekki. Thank you.
joukkue on Kalajoki 1 ajalla 2:36.25. Joukkueessa hiihtivät Mauno Juola, Marika Suni, Mikko Suni, Simo Törmän, Anu Lankila, Hannu Oja, Tapani Kärjä ja Markus Santava. Thank you.
ja B-sarjan mitalisteille. Seuraavaksi jaamme osuusvoittajien palkinnot. Palkinnot lahjoittaa Lohtea kunta ja ne tulee jakamaan maakuntaviestin ratatoimikunnan puheenjohtaja Allan Sysimetsä ja maakuntaviestin kilpailutoimikunnan puheenjohtaja Heikki Sivu. A-sarja osuusvoittaja osuudella 1 Ylivieskan joukkueesta Tero Sinilä. Hän on jo hakenut palkintonsa. Toinen osuus Uusikaalenby 1 Kiitta Lindholm. Aika. Kolmannen osuuden nopein A-sarjassa Uusikaalenbyn Staffan Julin ajalla 13.13. Neljännen osuuden osuusvoittaja niin ikään Uusikaalenbystä Kim Söderholm ajalla 25.23. Tässä Uusikaalenby pelaa todella reilua peliä ja ilmoittaa, että Kuisma olisi tuo osuuden nopein. Se täytyy tarkistaa. Ja aika julkisella paikalla. Joo. Anteeksi tämä. Täällä oli nyt kaksi erilaista listaa ja toisesta listasta aivan niin kuin Uudenkaalenbyn hiihtäjät paremmin tietävät, niin listaamme neljännen osuuden nopeimmaksi Kuisma Taipaleen. Ankkuri osuus.
osuuden eli kahdeksannen osuuden nopein Jukka-Pekka Ojala, Haapajärvi ykkönen, 22.41. Siirrymme B-sarjaan. B-sarjan ykkösosuuden osuusvoittaja Jari Kalliokoski, Hausua ykkönen, 29.20. B-sarjan toisen osuuden osuusvoittaja Mali Zelman, Luoto ykkönen, 14.54. Kolmannen osuuden osuusvoittaja Juho Torvi, Sievi ykkönen, ajalla 13.40. B-sarjan neljännen osuuden osuusvoittaja on Heikki Roimas, Kälviä ykkösestä, ajalla 26.29. B-sarjan viidennen osuuden osuusvoittaja Josefin Santi, Luoto ykkönen, ajalla 10.42. Pyydän, että te moninkertaisesti
kaksinkertaiset maakuntalistikärjet jäätte tähän yleisön ihailtavaksi. Sama on yltänyt Kim Söderholm Uusikaupunki. Leif Ena Pedersöre. Tommi Haaglund Pedersöre. Teemu Kattilakoski Alahiska. Milka Aho Kälviä. Janne Puhtakangas Kaustinen. Jussi Mäkelä Alaviesta. Fredrik Neese Kruutyy. Janne Vuotila Himanka. Aki Pulkkinen Veteli. Vastaanottavalle kunnalle eli Kalajoelle, jossa sen tulevat vastaanottamaan
Kalajoen kaupunginhallituksen puheenjohtaja Rai Myllylä ja liikuntasihteeri Jouko Moinen. Valmistelut ovat hyvässä vauhdissa ja teemme parhaamme, että te hyvät urheilijat ja yleisö tulette siellä viihtymään. Lämpimästi tervetuloa Kalajoelle vuoden päästä. Luovutan puheenvuoron Lohtea maakuntaviestin järjestelmätoiminnan puheenjohtaja Pertti. Hyvät hienon ystävät, kun saimme tämän kilpailun järjestettäväksemme, totesin, että Keski-Pohjanmaan maakuntaviesti on Suomen paras hiihtokilpailu. Ja näillä paineilla me sitten rupesimme rakentamaan tätä organisaatiota. Eli tämä kilpailun maine on sellainen, että se vaatii huolelliset järjestelyt ja punnitsemiset eri osa-alueilla. Keski-Pohjanmaan liitto antoi meille vuonna 2000 tämän vuoron käytettäväkseen ja sen lisäksi paljon ammattitietoa ja taitoa tämän kilpailun läpiviemiseksi. Kiitoksia siitä. Se on ollut suuri apu, kun 24 vuotta on kulunut edellisestä viestistä, niin juurikaan moni ei ole enää ollut mukana ja ihan aktiivisesti siitä porukasta. Ja tämä sama on muiden järjestäjien kohdalla. Keski-Pohjanmaan liiton rooli on tässä hyvä. Ja tämä kilpailun muoto, tämä on loistava viesti. Siinä olette onnistuneet hyvin. Monta joukkuetta, miehet ja naiset, tytöt ja pojat, eri osuudet, eri tyyleillä. Tämä on hyvä kilpailu. Jotta kilpailu voitaisiin jotenkin turvallisesti lähteä rakentamaan ja viemään läpi, se vaatii suuren organisaation ja poikkeuksetta tulee suuret kulut. Näinkin pienen kunnan kuin Lohtaja, 3000 asukasta. Yksi urheiluseura, Lohtajan Veikot. Me tässä järjestäjänä olemme ja mikäli huonosti kävisi, niin se tarkoittaisi sitä, että junioritoiminta lamaantuisi aika pitkän aikaa. Eli toinen tärkeä tekijä hyvää kilpailun lisäksi ovat tukijat. Me olemme heijastaneet tuonne takan seinälle meidän pääyhteistyökumppanit. Heidän ansiotaan on se, että olemme kohtuullisen turvallisin mielivoimoin voineet lähteä tätä kilpailua viemään eteenpäin. Ja näillä yrityksillä on arvoja. Ne arvot ovat sellaiset, että se tukee meidän hiihdon ystävien hyvää menestystä ja osallistumista tähän loistavaan harrastukseen. Näistä yhteistyökumppaneista on ollut myös ihan käytännön hyötyä monella tavalla. Kiitoksia heille. Pienen kunnan resursseja koettelen kuvasti tämän organisaation laatiminen. Me olemme tehneet 450 talkoolaislippua, joilla sitten alueella esiintyi henkilöt ja pääsi sisälle. Ja ne loppuivat kaikki. Eli voi sanoa, että tuolla kisa-alueella teitä palveli lähes 400 henkilöä eri tehtävissä, liikenteen ohjauksesta sinne ihan järjestyksenpitoon, huonitukseen. Ja kaikki on tehty maastossa taajaman ulkopuolella. Se on ollut aika mielenkiintoista seurata. Se on ollut kuin armeijan touhu. Kaikki on pelannut meidän mielestä siellä ihan loistavasti.
En ole kyenneet tarjoamaan hotellitason palveluja teille, siitä olemme pahoillamme, mutta tämä hiihtourheilu on paljon tämmöinen maastolaji, joten kilpailupaikat on vietävä yleensä vähän etäämmäksi taajamassa. Tätä kilpailualuetta on talkoovoimin kunnostettu 2 vuotta. Siihen tehtiin huolelliset suunnitelmat, punnittiin monia eri vaihtoehtoja. Olen saanut ihan myönteistä palautusta siitä, miten olemme onnistuneet. Eli hiihdolle tuo stadion ja maasto niin on sellaiset kuin näihin oloihin saa. Toivon, että sekä katsojat että hiihtäjät ovat pitäneet sitä radasta, joka työllä on sinne tehty. Kalliomaaston radan rakentaminen on suuri haaste. Eli talkoon työvoima on se, joka pitää tällaisen näin suuren kilpailun pystössä. Sen varaan me olemme voineet rakentaa. Nämä toimikuntien puheenjohtajat ovat lähes 2 vuoden ajan tehneet suunnittelutyötä ja saaneet innostumaan tämän kunnon kaiken urheiluhenkisen väen mukaan tähän touhuun. Sitä työvoimaa ei korvaa mikään ja siitä olemme kiitollisia. Tuo aluehan on sekä urheiluseuran käytössä että metsästysseuran siltä osin, kun on kasitien lohtajakielellä maapuoli, eli parkkialueen puoli oli metsästysseuran aluetta. Olemme sen saaneet korvaukset ja käyttöön ne rakenteet, mitä siellä on ja rakennukset. Ja tuota kisaa ilman niitä voidaan viedä läpi tässä laajuudessa. Metsästysseuran tuki on ollut korvaamaton siinäkin suhteessa. Hyvät kuulijat, Kalajoki kutsuu meitä. Päivä on ollut pitkä. En aio teitä pitempään enää tässä viivytellä. Toivotan teille kaikille hyviä latuja. Maakuntaviesti on päällä. Aivan vaan pitkittääkseni tätä tilaisuutta, niin käydään Lohtajan kunnan puolesta tilaisuutta vielä hetken. Niin kuin Pentti Leskelä tuossa sanoi, niin tämä kisa vaati noin 450 ihmistä onnistuakseen. Siellä oli monta toimikuntaa ja tämä porukka ei olisi pysynyt kasassa, ellei sillä olisi ollut sellainen päällikkö kuin järjestelmätoimikunnan puheenjohtaja Pentti Leskelä oli. Siitä hyvästä, Pentti, me luovutamme sinulle nämä kukat. Kiitoksia paljon. Kiitokset ja onnittelut. Hyvä tulikin. Kerta kaikkiaan, nyt onneksi viestit tuli.